niin, rakkaat häkkiradiofanit ja katselijat. Nyt on aika paljastaa se, mitä ollaan tässä jo pitkään kiusateltu teitä, eli häkkiradion kohtalo vuodelle 2015 ja siitä eteenpäin. Mutta ennen sitä mennään vähän ajassa taaksepäin. Noin 2 vuotta sitten istuin mun parhaan kaverin kanssa sohvalla ja katsottiin Suomi-vapaattelutapahtumia. Mietittiin, että miksi meillä ei ole samalla lailla kuin tuolla Amerikan maissa ja kaikkialla muilla. Eli kun on tapahtumat, niin siellä on haastattelijat kysymässä ottelijoilta tiukkoja kysymyksiä, miltä nyt tuntuu ja mitä seuraavaksi. Ja tajuttiin, että hetkinen, jos ei kukaan muu sitä tee, niin hei, tässä olisi kaveri siihen hommaan. Ja nyt tässä ollaan sitten reilu 2 vuotta myöhemmin, noin 500 000 katsojaa, 1600 orgaanista Facebook-fania. Huomioon ei olla yhtään ostettu, vaan joka ikinen fani on itse päättänyt meistä tykätä. Ja Kusta seuraa Twitterissä. Musta se on aika hieno homma. Mutta nyt sitten valitettavasti ollaan tultu tien päähän. Eli häkkiradio päättää lopettaa hommat. Mutta kun yksi ovi sulkeutuu, niin toinen avautuu. Eli ensi vuodesta aloittaa häkkiradion sijasta uusi Fight Sport TV. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että mulla on meidän mielestä meillä on 2 hyvää duunia tehnyttä kamppailumediaa. Ollaan molemmat tavoitettu aika iso määrä yleisöä, katsojia ja lukijoita, mutta tehty pienillä resursseilla sitkeitä duunia. Nyt kun pistetään voimat yhteen, niin tehdään entistä parempaa duunia. Kyllä, eli samaa hommaa jatketaan, mutta nyt yhdistetään voimat. Kyllä, nimenomaan siis, ja motiivi on molemmilla ollut alun perin sama, saada Suomeen jotain, mitä meillä ei ollut, tarjota yleisölle jotain uutta, mitä meillä pitäisi olla intohimoisella kamppailuyleisöllä, niin nyt me halutaan tarjota entistä parempaa sitä. Joten jääkää seuraamaan kanavalle.